himmeinen ruuhkaa nähtävästi. Niin, visiiri unohtu puhdistaa. Menikin vapaalle. Joo, pikkuruuhkat voi. Sompailee ihan miten sattuu välillä päiväaikaa. Joo, kyllä moottoripyörällä vähän mukavemmin, mitä ruuhkas pääsee. Tässä näkee justiin, että kuinka paljon täällä on tätä Vespaa ja sen sellaista. Siinä on oikee. En osin tää koko perheellä kypärät. Toi vaan toi mukula kuolee varmasti tossa, kun vetää kolari. Seisoo tossa. Olis pistänyt vittu vaikka muijalle repuu tai jotta. Joo, nää on kyllä jänninä liikennevalot, kun näissä on tuo aika. Että miten se menee. Yeah.
nähtiin vähän taivaanlainen varaslähtö. Mut täällä tottunut jo siihen, että kaikki muutkin ottaa sen. Niin siinä on se tutun kuuluisa 7. Ja siis tuttu YouTubesta 7. Jos mä oikein oon ymmärtänyt, että se on toi. Linja-auto tunkee vaan. Onks sillä joku etuajo-oikeus sieltä? Tuossa vasemmalla tulee toi 7 kyltti, niin siinä on se justiin se, oliks se nyt soi 7, missä mulla oli se eka kondo tai se hotelli. Jontien Plaza. Tuossa oikealla on se lääkäri, missä mä kävin. Burgeri oli siinä vasemmalla. Sen mä oon tosta Grabista kattonut jossain kohtaa. En oo sieltä kerennyt ja tilaamaan vaan. Jotain vähän mielenkiintoisempaa yöllä ajaa, kun en ois tota ihan selkoa, että pitää nähdä tekkiä. Mä vasemmalla silloin kävelin työhaastattelu täältä. Kauempaa mä tulin silloin. Täällä oli se kanssa joku joo, katsotaas. Jos pitäis olla joku ruokapaikka. Pizzaa vai mikä se oli? Mut joo, jatketaan siitä.
tällä alueella paljon venäläisiä. Joo. Semmonen, joo. Nyt on mahaa täynnä. Jaksaa nukkua. Siinä tyylikkö, oliks oikee losieri vai mikä lo... Ei onkaan ne vanteet versossa. C-malli oli tossa. Tuosta rantatien kautta mennä. Tässä oli tää puukäännös. Oho. Joo, tuttu. Vähän oudolta puhua, kun on noin Bluetooth-kuulokkeetkin korvilla, niin se mennään oikein kuulla. Peilejä koittaa katsoa. Otuu hyvin näkee noista peileistä kumminkin. Ja niin, tossa olis toi Direntti. Se on suomalaisen omistava tossa vasemmalla. Ei, mentiin reilusti punaisia päin. Mentiin punaisia päin.
Kuntien Walking Street. Se näytti aika tyhjältä. Voi olla aika vähän verrattuna. Laitetaan toisen just, joka on jo punaisiakin päin. Siinä on juu kojua. Sitä väkeä on täällä. Mittarista irti. Onko toi beach volley, rantapallo. Lentopallo. Vittu, aivot vaan toimii enää ruuan jälkeen. Siinä on se Jontien marketti vasemmalla. Kierroksilla tarvii pelata. Herää ihan heti. Tarvii remmi ahtimen. Sehän olis kiva. Joo, pistetään siitä sit tota päivältä, kun oli vähän ajellut tuolla Deprasitillä. Niin. Saa siitäkin sitten vähän videota.
Siinä olisi kans ihan hyvä konno tos vasemmo. Toi hyvä näköinen. Ei sitten. Terniiti täällä kuulemma on se suuri ongelma. Tässä juu tulee varmaan noista valoista just niin kun saa kello alkaa pyöriä. Niin taikut lähtee siinä yleensä siinä 3 sekunnin kohdalla jo liikenteeseen. Ja sitten tuot paukkaa vielä joku vihreillä valoilla. Et nyt tekis se taitaa olla. Nyt on vasta niin kuin Semmonen joo. Eikä siinä mitään. Kiitoksia taas videon katsomisesta ja katsotaan lisää. En niin kuin